Joe's the YouTube grandpa. Tulepa Veera tänne. Pestään sinun turkki, niin se ei enää sitten niin oo kutiseva. Tule tänne. Tule. Noniin. Tänne. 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 Tule. Perkele. Tänne. Tänne. Seis. Panta pois. No. Tuonne. Tänne. No niin, siinä. Menikö hätäkusi? No niin. Nyt pestään sinut, kulta pieni. Ei oo sen isommasta. Hop, takaisin. Ei oo sen isommasta nytten kyse. Sulla on sitä hiiltettä siellä turkissa nyt. Joo. Katon. Tämä ei satu. Niin. Just yeah. Pestään kunnolla tuo turkki. Niin koira on alkanut aika kovasti hilseilemään, niin pakko pestä, ja on lähtenyt nyt tuo talviturkki niin ohueksi, että pestään tämmönen luomulemmikki shampoo. Tätä laitetaan tänne näin. Noin, ja sitten pestää hyvin. Vaikut tulee nätti tyttö. Niin. Tuo. Joka paikka pestä. Noin. Nätti tulee Veerasta, ja Veera onkin kyllä nätti. Katsotaan, josko ne kutinat, isommat kutinat lähtis pois täältä. Nimittäin sateellisesti. Koko ajan oot raapimassa niin. Ootannetta nämä. Hyvin. Mahapestä. Tuolta noin. Takakartta. Ei tää oo ollenkaan paha. Aivan luulisin, että tää on. Jos on väärin tehty. Hyvin tulee niin. Nätti tulee. Noin. Ei tää kummosen paha. Koiran tehdä. Niin. Otetaanpa sitten enimmät. Pois, noin, vedet. Tästä kanssa. Noin. Otetaan tuosta pyyhää ja pyyhtään tällä vielä. Näin. Mukavasti pyyhittää. Ihan joka paikkaa saa märäksi sitten tuolla. Tule tänne. Kiitos.
Tule tänne. Noin. Hyvä. Odotetta jalka. Näin. Uivataan noin. Oi kun lähtikin puhtaaksi. Oi kun lähtikin puhtaaksi turkki. Hyvä. Hyvä tuli. Niin. Kiitos. Kiitos. Pääset pois. Mene vaan. Okei. Eiköhän se sitten oo meikäläisen suihkuvuoro, että laittaa nyt varmuus kamerat kiinni, ettei Facebook rupee sitten vittuilemaan mulle, mutta näihin koiranpesutunnelmiin. Eikä tässä nyt tällä kertaa muuta.